No niin, höpönassu. Tervetuloa Pornaastin Golf Rangelle. Kotojärven Golf Rangelle. Tänään mennään vielä vähän treenaa. Käydään himas syömässä välillä ja markkinoilta palattu kotiin. Aika jees. Illalla vähän saunaa, pari harmaata, niin se on hyvä. Mukavaa lauantaita, viikonloppua. Voikaa hyvin, nähdään. Boom! Jep. Ehti lauantai-iltapäiväksi vielä pelaamaan. Aivan jees, ja tuli tämmönen keli. Loistavaa, loistavaa. Kaksi väylää, kaksi paaria. Ihan parasta sekin. Mut joo, kolmas avaus. Keskelle väylää. 2.20. Niillä mennään. Ei oo ruuhkaa. Tuo menee yksi ryhmä edellä ja muita ei näy. Kiva keli. Kiva keli. Ei mennyt tällä kertaa toho. Mutta itse kullekin. Nauttikaa viimeisistä hienoista keleistä. Luvattu paljon huolempaa keliä. Ottakaa rauhallisesti. Käykää saunassa. Soittakaa kaverille tai vanhuksille mitä kuuluu. Ja ei siinä. Se on BOOM! Yes. Jep. Vika väylä, hyvin ehti. Henkka tulossa. En ole ikinä pelannut paaria. Nyt olisi mahis ja tää on lyhyt väylä. Odotellaan, että toi vikajengi menee pois tuolta, mutta semmoista.